Mä lennän sunnuntai irrottaa. Tossi pari viikkoa. Mä varasin kyllä sitä olut itselleni ihan tarpeeksi muutenkin, jos mä joudun tässä vielä tämmösiin juomaan, niin kyllä mä... Nyt se laskisin, mä jätän mun kahden. No, ei! Miten sinne irti pääsee? Muuten tuhlaa siihen pisteen. Onks varmaa? Oi jaanomias! Tuoda vappen sen vaan. Ota mutkin iltakameran kuvaa. Pääsit. Manu, pidä saappaa. Heidän sitten tuon maa! Ota vielä video. Mihin ei oo menossa? Soita, kun pääset perille! Pelon ymeitin! Anna vielä.